Tutustu maailman kauneimpiin ja kiehtovimpiin paikkoihin. Upeista kaupunkimaisemista aina maapallon syrjäisimpiin kolkkiin. Koe suuren valliriutan eksoottiset vedenalaiset ihmeet ja Australian koillisrannikon uskomattoman kauniit maisemat. Ihastu Amerikan kansallispuistojen henkeä salpaavaan kauneuteen. Grand Canyonin upeisiin maisemiin, Yellowstonein kuumiin lähteisiin ja Yosemitein mahtaviin erämaihin. Tutustu salaperäiseen Roomaan, tuohon ikuiseen kaupunkiin ja Italian historialliseen pääkaupunkiin. Käy maapallon kiehtovimmissa kolkissa, Etelämantereen jäisiltä lakeuksilta, Galapagossaarten tuliperäisille kallioille ja hyisestä Alaskasta Karibian hehkuville hiekkarannoille. IMP esittää unelmamatkoja maailmalle. Uusi ainutlaatuinen sarja, joka esittelee maisemia, kaupunkeja, eläimiä, ihmisiä ja luonnon ihmeitä maapallon mahtavimmista paikoista. Millaista on elämä jään peittämällä Etelämantereella? Mikä tekee Pariisista yhden Euroopan romanttisimmista kaupungeista? Miten hämmästyttäviä Egyptin suuret pyramidit oikeastaan ovatkaan? Vastauksen näihin ja moniin muihin kysymyksiin tarjoaa Unelmamatkoja maailmalle kokoelmasarja, johon kuuluu useita DVD-levyjä ja värikkäitä kirjasia. Upea kuvamateriaali, mielenkiintoiset faktat ja asiantunteva selostus johdattavat sinut matkalle maailman vaikuttavimpiin matkakohteisiin. Kussakin 24 sivun kirjasessa on runsaasti hyödyllistä ja mielenkiintoista lisätietoa paikoista, joissa olet aina halunnut käydä. Unelmamatkoja maailmalle vie sinut ja perheesi huikealle matkalle. Voitte yhdessä tutkia mantereita, maita ja kaupunkeja, jotka olette aina halunneet nähdä. Tämän uskomattoman DVD- ja kirjasarjan avulla sinäkin voit kokea ja oppia paljon uutta. Kokoelman kasvaessa voit testata tietojasi kustakin kirjasta löytyvillä monivalintakysymyksillä. Katso, mitä kaikkea olet oppinut maailman kiehtovimmista kolkista. Tutustu uskomattomaan luontoon. Erilaisiin kulttuureihin. Ja mahtaviin maisemiin, joita täältä meidän upealta maapalloltamme löytyy. Lähde sinäkin unohtumattomalle matkalle. Tilaa oma kokoelmasi heti. Postita vastauskorttisi tai soita ruudussa näkyvään numeroon. Voit tehdä tilauksen myös internetissä osoitteessa www.imponline.fi/matka. Niin saat mahtavan unelmamatkoja maailmalle tutustumispaketin. Vastaa jo tänään, niin saat hienon yllätyslahjan. Koe unohtumattomia elämyksiä Unelmamatkoja maailmalle -sarjan parissa. Postita vastauskorttisi jo tänään.